Tuossa oli ihan hyvää asiaa ja koitetaan nyt vähän oppiakin siitä jotakin ja hyödyntää sitten käytännön duunissa kanssa. Teoriassa ainakin mieli on hyvä. Katsotaan sitten, miten käytännössä tehdään. Meidän kohemarkkina on UK. Eli se on hyvä markkina siitä, että siellä on suoraan 5 miljoonaa Pleikka 3 konsolia ja yli 10% heistä on jo valmiiksi mikrofonit ja on käyttänyt SingStaria. Kokonaisvaltaisesti markkina 15% briteistä jossain muodossa tykkää laulaa karaokea. No mitäs me oikeastaan tuon markkinoinnin kanssa mennään, niin web on kuitenkin se väline, missä meille rekisteröidytään ja missä meillä maksetaan. Se on niin kuin paras väylä siihen käytettävyyden vuoksi. Eli sinne mennään hakukone, mainonnalla mediapartnerit, blogit, pressitiedotteet ja miten me sitten engageataan nämä käyttäjät, niin se on sitten koita 30 sekunnin preview, miten toimii ja se on sopiva ärsyttävää siinä määrin, että sä haluat sitten lähteä maksamaan siitä, että saat laulaa koko biisin. Ja sitten optiona, miten esimerkiksi Netflix tuli Suomeen, niin he osti Spotifylta heidän käyttäjille tämän markkinoinnin, että he tarjosivat 2 kuukautta ilmaiseksi, koska ne oli suoraan kohderyhmää, jotka on syöttänyt luottokortit ja muuten, niin ehkä tällainen on myöskin sitten ton pleikkatuotteen suhteen mielessä. Ja myöskin meillä on hyvin paljon petrattavaa ton Facebookin ja Twitterin kanssa. Me ollaan nyt Suomen yhteisössä heitetty hulvatonta läppää ja kuvia ja siellä on oltu tyytyväisiä, mutta tuossa kansainvälisellä puolella ei vielä olla, mutta niitä on tarkoitus kanssa lähteä siitä parantaa. Toi vaatii tosi rohkean väitteen mun mielestä. Kyllä. Mikä se on? Että tää on nyt niinku, jälleen vähän, kaikki mitä on tehty aikaisemmin on ollut niinku vähän väärin, nyt ratkaistaan jotain. Tai tuodaan, et ei pelkästään, että tuodaan uudelle vuosituhannelle, vaan se, että ehkä siinä pitäisi olla joku, että se on sitten kiinni iPhoneista tai se on kiinni iPadissa ja sitten lauletaan siinä. Että tuo joku uusi käyttöympäristö, jota sä oot aikaisemmin tajunnut ja sitten, että näytetään se uusi käyttöympäristö niin kuin oikeasti. Että nyt kun tuossa on kuva tyypistä, joka laulaa ja se katsoo telkkarista, niin toi jo näyttää, että siinä ei ole tarpeeksi vielä eroa siihen aikaisempaan. Niin siis just on hyvä pointti, että voisiko se, vaikka tuossahan näkyy läppäri, näkyy telkkari, ero aikaisempaa voisi nimenomaan olla se, että onko ne ulkona ja laulaako ne puhelin siinä. Niin. Tai jotenkin toi pointti. Mun mielestä tämä on ehkä just sellainen tyypillinen niin kuin Think Big-keissi, mistä Sami niin aloitti, että onko tämä nyt riittävästi vielä, niin kuin, onko tätä niin kuin, ruuvia just väännetty vielä riittävästi tuolla, että bringing karaoke up to date, vaan just toi oli aika nerokas toi, minkä Sami heitti, että pitäisikö se vaan olla jotain tällaista, niin kuin, että niin kuin, your performance next level, ja lähtee vaan viemään sitä niin kuin irti ehkä tosiaan rohkeammin karaokesta johonkin semmoiseen suuntaan. Mä innostuin jos mä kuuntelin sua, mä en ole hirveä karaoke-fani, sitten yhtäkkiä kun sä sanoit, että teillä on joku filtteri, että voi kuulostaa vaikka Michael Jacksonilta. Se oli sellainen soundbite, mitä mä käyttäisin, kun sä pidät vaikka PR:ää tai muuta. Se oli joku sellainen, mitä mä en ollut, vaikka kaikki firman bileet ja moni illanviettokin nykyään jo loppuu johonkin helvetin karaokeen. En ollut koskaan vielä kuullut tai nähnyt, että jollakin olisi tollaisia featureita. Ja sitten ihan sellainen pieni huomio, tämä särähti mun korvaan pahasti, kun täällä on Alberto Fernandez, joka sanoo, Sing On is the best karaoke online. Minä, joka en tiennyt, että on muitakin karaoke online-palveluita, niin miksi helvetissä sä kerrot sun omalla saitilla mulle, että mun pitäisi nyt googlata vähän näitä muitakin vaihtoehtoja. Eli niin kuin tollaset pois niin kuin nopeasti. Ja sitten vaan näihin sellaista hehkutusta niin kuin vaan näistä Michael Jackson-filttereistä ja sitä jostain uniikkiudesta ja semmoista, niin kuin, että tässä on jotain, mitä ei millään muulla vehkeellä ole saatavissa. Ja noista kaikista videoita. Jos sä saatte sieltä ulos, että on blogaajat tai öljyarvattorit tai jotkut muut, saatte ulos siitä, että ne laulaa ihan päin helvettiin jonkun biisin ja saa sen niin kuin videolle, niin ne on semmoisia juttuja, mitkä lähtis lentää. Että se on niin kuin se tapa, millä saada se niin kuin markkinointi kasaan. Kyllä. Koska siinä on sitten se, että SingStar vaatii aina se 60 € ja kaikkea muuta. Että niin kuin siitä, kun te saatte näitä ulos, niin siitä syntynyt innostus pitää saada heti kapitalisoitua. Kyllä. Alright. En mä keksi enää mitään sanomista. Yes. Mut joo, kiitos. Tosi hyvä.